Jukka Rautakorpi, päävalmentaja JYP Jyväskylä. Tervetuloa pelaamaan sanaselityspeliä. Kiitoksia, kiitoksia. Katsotaan miten menee. Sä oot päättänyt ottaa sun joukkuetoveriksesi valmentajatiimistäsi Ville Niemisen. Miksi just Ville on hyvä tähän? Sanotaan, että ei ainakaan jää sanattomaksi. Ja toinen ehkä perusteena. Niin, luulee tietävänsä. Sitä en tiedä, monesti kyllä vähän on niin ja näin, mutta luulee. Joo, okei. Sitten vähän väitellään. Ja okay. Sitten ollaan ehkä näin. Toi sun ilmekin on tommonen nyt. Tuliko sulle paineita? 95 kesällä aloitettiin Hakametsän jäähallin konehuoneesta se, tavallaan se keskustelu. Minä kerron, hän kuunteli silloin. Siitä aloitettiin. Siitä aloitettiin. Eli edessä on sanaselityspeli ja te molemmat varmaan tiedätte, mitä se on, kun kerätään kiekkoja ämpäreihin. Mulle on hyvinkin tuttu. No niin, mutta nyt tarkoitus olisi ainakin ensiksi saada niitä kiekkoja pois sieltä ämpäristä. Eli tuolla ämpärissä on kiekkoja, joissa on sanoja. Teidän tehtävä on vuorotellen selittää noita sanoja toisillenne, käyttämättä kuitenkaan sitä kyseistä sanaa, mikä kiekosta löytyy. Kaikki oikein menneet kiekot voitte sitten tosiaan aina heittää lattialle sitä mukaan, kun menee oikein. Ja lopuksi sitten yhdessä päätetään, että miten ne sieltä kerätään. Aika alkaa nyt! Molari ottaa hanska, räpsä, kilpi, kilpiliimaus. Yes! Oikein! Seuraava! Luistelu. Potkulauta. Mahtavaa! Seuraava! Viive. Lähtö. Viivelähdölle toinen nimi. Kontrollilähtö. Okei. Okay. Tamperelainen puolustaja, legenda, kuollut. Pekka Marjamäki. Lempinimi. Maria. Yes. Hyvin menee. Taka. Karva, paine. Ei. Tärkeämpi. Kolmio. Oi. Porilainen legenda. Miksi se sanotaan sitä? Iso musta. Yes. Veli-Pekka Ketola. Joo. Peli loppuu, mikä soi? Summeri soi. IFK-legenda. Niklaksen isä. A-hakki. Tämä on hauskamatonta. No, sitten on molarilla on tässä. Joo, maski. Yes, ja aika! Ei enää näihin. Aika alkaa nyt. Ja kun kypärässä on se suoja siinä edessä. Visiri. Yes! Yes. Seuraava. No, esimerkiksi Juha-Matti Aaltosella on ne laitettu ne teipit sillain. Sillain ruman näköisesti, niin miksikä niitä teippejä? Kärkiteipit. Ja kärki, ja mikä on se? Erkka. Just näin. Raipe aina heitteli näitä. Lätty. Mahtava! No mitä esimerkiksi Juha Jokiharju aina teki siellä jäällä, kun kalastetaan jäähyä, niin mitä se tehdään sitä uimahyppuhommaa? No näyttelee. No ei, kun se uimahyppy, kun on... Niin sukeltaa. Juuri näin. No sitten kun tuomarilla on käsi pystyssä ja on joku mennyt siniviivan yli ennen kiekkoa, mutta sitten on niin kuin, että sitten ei vihelletä. Siirretty. Aivan oikein. Yes, loistavaa, hyvin menee. Ennen oli se punaviivan. Keskiviivan paitsio. Yes. Herranjestas sentään. Tehdään se, tulee se leikkauspeli ja se kiekko niin kuin tosta jalkojen välistä niin kuin takamiehelle. Jättö. Yes, juuri näin, oikein. Mitä sä et saa koskaan anna tehdä. Mut siis ihan järjettömän hienosti. Siis tämähän oli niin kuin uskomaton suoritus. Eli lopputulos, arvon herrat. Jukka, Ville, 20 pistettä keräsitte JYPille. Yllättävän paljon. Loistavaa tiimityöskentelyä. Hei, kiitos kun tulitte pelaamaan sanaselityspeliä. Loistavaa heittäytymistä molemmilta ja tällä kertaa mä nöyränä nostan tässä porukassa käden pystyyn, että minä junnuna kerään kiekot. Te saatte poistua. Yes.